Tervehdys. Tämän viikon lopun ruokavideosta en ole ihan täysin varma vielä, mutta tässä on tämän näköistä herkkua, eli gumbo. Tästä nyt on video tehty, niin ei kuvata enää, mutta tässä on Markuksen kanssa ollut pieni tuumailutauko. Moi. Tai ei tuumailutauko, vaan tuumailu päivällinen tässä kyllä meneillä. Ollaan mietitty tulevia kuvauksia ja niitä on ihan mukavasti kasassa. On Meksiko, Ranska, Italia, Espanja, Saksaakin jopa suunniteltiin tässä. Kyllä, kyllä tässä kaiken näköistä on. Ja samalla tässä on pientä testausta tämän näköistä juomaa. Ei kerrota vielä tässä välissä mitä tämä on, mutta tämmöistä tehtiin. Tässä ja paria eri versioa maistellaan ja tästä tulee sitten jossain vaiheessa jollakin videolla juttua. Mutta tämmöinen pieni tilannepäivitys tähän. Kattokaa muuten se kumbo-video ja tehkää ihmeessä. Voin suositella oikein lämpimästi. Tämä on aivan mahtavaa. Niin minäkin. Tämä on 10/5 apetta. Mm. Mutta... Seuraavaan video odotellessa, niin... Kyllä. Me koitetaan keksiä teille jotain mukavaa katseltavaa ja herkullista syötävää. Niin näihin kuviin tällä kertaa. Hyvää viikonloppua kaikille. Samoin.